Hyvää morjesta päivää ja tervetuloa uuden kokkailukeskiviikkovideon pariin. Tällä kertaa tehdään maailman parhaat munkit. No oho, aika paljon luvattu. No sanotaan sitten vaikka, että universumin parhaat munkit. Ja raaka-ainepuoli näyttää täältä. Tämä munkien raaka-ainepuoli ei ole kovin kaksinen, mutta voin luvata, että näissäkin munkeissa piilee pieni twisti sisällänsä. Tarvitaan siis maitoa ja oivariinia, ihan tavallista taloussokeria, kardemummaa, hiivaa, 2 kananmunaa ja suolaa, vehnäjauhoja ja rypsiöljyä. Siinä oli pääraaka-aineet ja siitäpä jatkuu. Otetaan 1,5 litraa maitoa, joka lämmitetään nyt ihan ensteksi käden lämpöiseksi, vaikka tuossa mikrossa. No niin, maito on lämmitetty ja kaadetaan tänne yleiskoneeseen. Seuraavaksi tää hiiva. Hiiva oli se 50 grammaa. Seuraavaksi nämä 2 munaa. Kaksi desiä sokeria. Sinne vaan sekaan kaikki. Kardemummaa, 1 ruokalusikallinen. Suolaa, 2 teelusikallista. Tässä on tämä 16 desiä vehnäjauhoja, niin tästä pistetään nyt osa vasta, ei pistä kaikkia sinne. Kauhastaan tuosta muutama lusikallinen sinne ja ruvetaan veivaamaan ja pikkuhiljaa lisäillään näitä vehnäjauhoja. Ja loppuvaiheessa pistetään sulattua oivariinia noin 1,5 desiä. No niin, munkkitaikina on veivattu siinä Kenwoodilla oikein viimeisen päälle ja nyt pistetään toi liina päälle ja annetaan sen kohota. No niin, aika on vierättänyt semmonen 45 minuuttia ja vilkaistaanpas miltäs tää munkkitaikina nyt näyttää. Joo, tämähän on kohonnut oikein huolella. Nyt ruvetaan pyörittelemään niitä munkkeja tästä. Otetaan leivontoalusta, jonka alle vähän ripsauteltiin vettä. Siihenkin päälle voidaan pikkusen pistää noita vehnäjauhoja. Noin, ja nyt se munkkitaikina siihen päälle. Taikina on siinä ja nyt vaan pyöräytellään se tosta sopivan mittaiseksi pötköksi ja pilkotaan siitä sopivia nokareita. Tämä onkin nyt niin jäätävän iso möykky tämä taikina, että minun on pakko pistää tuosta keskeltä poikki alkuun ja tehdä 2 erillistä pökälettä tästä alkuunsa. Jottei tule ihan tavan tylsiä tavismunkkeja, niin mä ajattelin kätkeä tänne munkkien sisälle tämmösiä kivoja pikku ylläreitä.
Huhhuh. Vihdoinkin ne munkit tosiaan pyöritelty. Ja nyt voidaan siirtyä vihdoin ja viimein tuohon paistovaiheeseen. Otetaan tämmönen reilun kokoinen kattila, mistä löytyy myös kansi. Kattilaan tosta noin litran verran tota rypsiöljyä. Tälle öljylle asetetaan tavoitelämpötilaksi semmoinen noin 175 astetta. Ja helpointihan me nyt sitten tietysti voidaan kontrolloida sitä lämpötilaa, kun otetaan tämä lämpömittari. Siitä päälle ja asetetaan tuosta lämpötila sinne 175. Noin. Ja anturi sinne. Ja ei muuta kuin otellaan, että lämpötilat kohoaa. Tässä odotellessa pistetään tämä sokerointilautanen valmiiksi. Ja siihen ripsautellaan pikkuisen sokkrua. Ja tässä pikkukattilassahan tehdään vielä sitten osaa munkeista semmoinen suklaakuorte. No niin, nyt ruvetaan olla aika lähellä tavoitelämpötilaa. Pistetään tuota levyä jo pienemmälle. Se rupeaa siinä olemaan jo, varmaan vähän heilahtaa jopa ylikin sitä 175. Se on aika hyvä lämpötila nyt siellä. Kokeillaan näillä pikkumunkeilla ensin. Paisto aika semmoinen minuutti viiva kaksi ja tietysti muistetaan käännellä näitä välillä. Ja siitä nopea sokerointi vielä kaupan päälle. No niin, ja kokeillaanpas tuohon suklaaseen dippaamista nyt tässä välissä. Joo, onnistu. Ja tätä rataahan nämä kaikki munkit tässä nyt paistellaan ja kohta päästään maistelemaan. Huhhuh. Munkit on paistettu nyt valmiiksi ja tässä on vielä munkkien palan painikkeeksi tämmöistä kaskein juhlasimaa. Näistä munkeista nyt en kyllä yhtään osaa sanoa, että mikäkin on mikäkin. Näitä erilaisia munkkivariaatioita tällä kertaa tuli tehtyä oikeastaan niin kuin viittä eri sorttia. Ensimmäinen on ihan tavallinen munkki, eli sieltä sisältä ei löydy mitään erikoista. Sitten on Fatserin sinistä laitettu joihinkin munkkeihin sinne sisään. Ja sitten on keissaa, sitten on lakritsia ja dominoa. Eiköhän ruveta maistelemaan. Otetaan tällainen ainakin päällisin puoli hyvin tavallisen näköinen munkki. Katsotaan mitä sieltä sisältä löytyy. Mm-hmm. Nyt rupes löytyy. Siellä meinaan oli lakritsia. Maistetaan vielä vähän lisää lakritsimunkia. On muuten yllättävän hyvä lakritsimunkki. Lakritsimunkille voisi heittää heti kärkeen pisteeksi semmoinen 9.5/10. Sitten seuraava munkki. Otetaan tuosta tuommoista
sukulakuorrutteista munkkia seuraavaksi. Miltä se tällainen munkin möllykkä maistuu? Tältä munkista ei löytynyt sisältä mitään erikoista. Tämä on ihan perusmunkki. Tälle voidaan taas semmoinen arvosanaksi 9/10. Nyt on pakko kyllä väliin ottaa tätä simaa jo. Rupee niin tulee jano. Joo, ihan ok simaa. Sivalle voisi antaa arvosanaksi semmonen 8,5. Joo, sitten on vielä 2 munkkia jäljellä. Aloitetaan tuosta. Siinä on kans toi sukulakuorrute piellä, eli päälläs. Ihan sukulalta se tuoksuu. Ihan heti ei tullut mitään yllätystä vastaan. Niin mulla nämä mukit meni sitten tuossa paistettaisiin vähän sekaisin, että ei pysynyt laskuissa, että mihin meni mikäkin munkki. Nyt sattuikin kohilleen geissa suklaa munkki. Geissaa ja munkkia. Ei huonoa. Ai ai. Alkaa iskeä kyllä munkkiähkö. Ja onneksi jätin ton kaikkein isoimman munkin vielä viimetteeksi. Nyt täytyy kyllä sanoa, että en jaksa syödä tuota munkkia kokonaan, että mä pistän sen puoleksi. Katsotaan mitä se näyttää sisältä ja pikkusen siitä kulmasta, jossa on nykerrettyä, niin se on hyvä. Ja tää iso möllikkähän on dominokeksimunkki. Joo, dominokeksi, tähän se maistuu, ei kun haisee. Ja myös maistuu. En tiedä johtuuko munkkijähkystä vai mistä, mutta musta tuntuu, että toi dominokeksimunkki ei ollut kaikkein paras, vaikka mä vähän ehkä odotin sieltä enemmän. Sille ei ole, sille arvosana 8. Joo, universumin parhaat munkit oli siinä, ja mulla on ihan hirveä munkkikooma, ajatus ei juokse, ei pätkän vertaa, mutta jos haluat kokeilla näistä parasta, niin se oli ehdottomasti toi lakritsimunkki, sille peukut. No kyllä niille muillekin annetaan peukut, mutta lakritsimunkki oli se kaikkein paras mun mielestä tällä kertaa. Ja ennen kuin multa ihan lähtee taju, muista kommentoida, peukuttaa ja tilata kanava tuolta tai sitten jostakin tuolta. Me nähdään ensi kerralla. Siihen asti oikein rattoisaa vappua. Se on, moikka!